Luen kirjeestä Laodikian seurakunnalle Johanneksen ilmestyskirjasta luvusta 3, jakeet 14-22. Laodikian seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo Aamen, uskollinen ja luotettava todistaja, Jumalan luomakunnan alku. Minä tiedän sinun tekosi. Sinä et ole kylmä etkä kuuma. Kumpa olisitkin joko kylmä tai kuuma. Mutta sinä olet haalea, et kuuma etkä kylmä, ja siksi minä oksennan sinut suustani. Sinä kerskut, että olet rikas, entistäkin varakkaampi, etkä tarvitse enää mitään. Et tajua, mikä todella olet, surkea ja säälittävä, köyhä, sokea ja alaston. Annan sinulle neuvon. Osta minulta tulessa puhdistettua kultaa, niin tulet rikkaaksi. Osta valkoiset vaatteet ja pue ne yllesi, niin häpeällinen alastomuutesi peittyy. Osta silmävoidetta ja voitele silmäsi, niin näet. Jokaista, jota rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Tee siis parannus, luovu penseydestäsi. Minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Sen, joka voittaa, minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittoni jälkeen asettunut isäni kanssa hänen valtaistuimelleen. Jolla on korvat, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Ja Matteuksen evankeliumista luvusta 24, jakeet 7-13. Kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan, ja joka puolella on nälänhätää ja maanjäristyksiä. Mutta kaikki tämä on vasta synnytystuskien alkua. Silloin teidät pannaan ahtaalle. Monia teistä surmataan, ja kaikki kansat vihaavat teitä minun nimeni tähden. Monet silloin luopuvat. He kavaltavat toisensa ja vihaavat toinen toistaan. Monta väärää profeettaa ilmaantuu, ja he johtavat useita harhaan. Ja kun laittomuus lisääntyy, monien rakkaus kylmenee. Mutta joka kestää loppuun asti, pelastuu. Ensirakkaus Jeesukseen on tärkeää. Tuohon rakkauteen kuuluu, että me odotamme hänen paluuta kirkkaudessa. Tuo meidän kaipauksemme ei täyty ennen kuin on tapahtunut täyttymys, että Kristus on tullut takaisin noutamaan morsiammensa kotiin. Kaipaava ja janoava sydän on täynnä odotusta ja janoa Herran puoleen. Mutta samalla janoinen sydän kokee valtavaa tuskaa ja ahdinkoa siitä, että Herra on niin kaukana. Tällaisesta janosta monet psalmit meille kertovat rukouksin sanoin. Odotus ja kaipaus on kutsu antautumaan Jumalalle koko sydämisesti, avautumaan hänelle koko ajan vain enemmän ja enemmän. Odotus ja kaipaus on kuulunut kristilliseen elämään aina. Ja hebrealaiskirje luku 9 ja 28 toteaa näin. Samoin on Kristus kerran uhrattu, jotta hän ottaisi pois kaikkien synnit.
Ja hän ilmestyy vielä kerran, mutta ei enää synnin tähden, vaan pelastaakseen ne, jotka häntä odottavat. Jos olet kadottanut tuon ensirakkauden Kristukseen, jos et odota enää hänen paluutaan, miten voit päästä tuohon rakkauteen takaisin, jos se on päässyt haalenemaan? Miten tuo rakkaus voi sinussa syttyä uudestaan? Roger Ellsworth on kirjoittanut tällaisen tekstin, joka on vastaus tuohon esittämääni kysymykseen, miten se ensirakkaus voi jälleen palautua Herraa kohtaan. Ja luen hänen kirjoittamansa tekstin tähän. Ja se kuuluu näin. Jos tunnet Herran vapahtajanasi, mielesi menneisyydestä löytyy Beettel, paikka, jossa Jaakob kohtasi Herran ensimmäisen kerran. Palaa mielessäsi sinne. Elä uudelleen se ajankohta, kun löysit Herran ensimmäistä kertaa. Ja anna tuon hetken avata kanava itsesi ja Jumalan välille. Paistattele niin kauan siinä rakkaudessa, mitä silloin tunsit Herraa kohtaan, kunnes kanava on kerääntynyt roju irtoa. Jos et oikeasti vaella Jumalan kanssa, se ei johdu siitä, että hän olisi liikkunut pois. Hän kulkee vieläkin siellä, missä hän on aina kulkenut, vanhurskauden tiellä. Voit tänään lähestyä häntä iloitsemalla vanhurskaudesta ja harjoittamalla sitä ja ajattelemalla läheisen yhteyden ihanuutta hänen kanssaan menneisyydessäsi. Pohdi näitä vakavia sanoja. Herra on teidän kanssanne, kun te olette hänen kanssaan. Jos etsitte häntä, te löydätte hänet. Mutta jos te hylkäätte hänet, hän hylkää teidät. Toinen aikakirja 15:2. Näin siis Roger Ellsworth. Siunattu Pyhä Henki on meidän uskomme uudistaja, ja häntä me tarvitsemme näinä aikoina aina vain enemmän. Me tarvitsemme hänen voimaansa, hänen läsnäoloaan, koska Pyhä Henki kirkastaa meille Kristusta. Hän voi lämmittää meidän sydämemme palamaan uudelleen Kristuksen luo. Hän voi auttaa meitä, jotta tuo ensirakkaus meidän sydämissämme saa viritä jälleen palavaksi. Ja kaikki se kuona, mikä on tullut Jumalan ja meidän väliin, saa palaa poroksi. Rukoillaan. Rakas Herra Jeesus, tässä me ollaan sun edessä. Kiitos Pyhä Henki, että sinä olet tässä hetkessä läsnä. Kiitos siitä, että sinä voit sytyttää meidän sydämemme palamaan tuon ensirakkauden tavoin,
joka paloi silloin kirkkaalla liekillä, kun me opimme tuntemaan meidän Herramme ensimmäisen kerran. Herra, älä anna kenenkään langeta pois. Älä anna kenenkään ajautua maailman viettelyksiin niin, että tämä maailma olisi se kaikki, mitä me tarvitsemme ja mitä me kaipaamme. Sytytä meissä odotus Kristuksen paluuta kohtaan. Auta, että me olisimme valmiit, kun hän saapuu kirkkaudessa. Auta, että meidän sydämemme odottaisi hänen paluuta. Kiitos siitä, Herra, että sinä kutsut luoksesi yhä uudestaan, yhä läheisempään suhteeseen sinun kanssa. Kiitos, että olet. Ja kiitos, että usko on sinun antama lahjasi meille. Viritä tuo usko meissä palavaksi, niin että se tuottaa kunniaa sinun nimellesi. Jää Herra meitä siunaamaan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.